Heikki Turunen. Yhtiö johtaa 2-0. Tässä vuodessa tilanne tilanteen uudestaan. Ja oli Kyynen lyö pallon tuonne maalin kattoon. Kupi on ulkopotku. Yli takasolpalle. Turunen torjuu. Torjuu pallon maaliin. Mitä on tapahtunut siinä? Harri Nyssen, joka on tunnettu noista vasurin kierteistä. Kortti taskulle mennään ja se tietää ulosajoa. HJK ylivoimalle Daniel Karjon ottelu päättyy tähän. Reilu tunti pelattuna ja kuopiolaisjoukkue joutuu nyt alivoimaisena pelaamaan tämän Suomen kapiluun. Oskari Hämäläisen pilli soittaa. Muutama minuutin tauko, sen jälkeen rankaistuspotku kilpailulla. Ratkaistaan Suomen Cupin mestari 2021. Sen rinkki vastaa Kopsu Virtanen. Ja Virtanen tarjoo! Otto Virtanen ottaa kiinni! Ja jos tästä Iiro Järvinen laukoo pallon maaliin, se tietää Suomen Cupin voittoa Kuopion palloseuralle. Järvinen vauhtiin ja pallon rivan kautta sisään! Kuopion palloseura voittaa Suomen Cupin mestaruuden 2021! Siinä ei marginaaleilla paljon juhlita, mutta se marginaali on